nyt messut ohi ja 3 päivän rutistus, messurutistus tuli tehtyä ja ihan hyvä. Hyvät hommat oli ja tavara tämä meni ihan hyvin siihen nähden, että nämä oli semmoset niin sanotut näissä kävijä mierä oli, mutta iso, mutta ei mitään siihen verrattuna mitä tullut sitten eräämisessä tulemaan, että siihen nähden ihan hyvin meni tavara tai näin pois. Se pian tapahtuma on sitten ne eräämisut siellä kuukauden piästä toukokuun alussa, että siellä on sitten ihan eri meininki, että sinne tullut sitten muualtakin soumiehiä vetämään souta sinne, kalasouta ja uittosouta, ja Eumerilta tullut Olli sinne ja vetäisemään souta ja juontamaan sinne ja näyttelemään miten viehe tuipi sun muuta, että tullut paljon isompi juttu ja mutta ei siinä mitään. Ensimmäiset messut on nyt käyty ja tästä jatketta huomenna vielä työpäivä, tiistaina pian sitten vapaa päivä, että viikonloput. Mullahan yleensä on maanantaista perjantaihin töitä, mutta nyt oli nämä viikonloppupäivä sitten vappana ja näin nikkästi. Että ei siinä sen kummoisen. Ja suunnilleen 3 viikon päästähän minä lähden sitten käymään siellä Merikarvialla ja Eomerilla kartoittamaan lisseen sitä perhokalastusta, että oppia hakemaan siihen ja sieltä tullut sitten sietäiköhän sitä tehdä sitten tehtaan myymällä video taas perinteisesti Eomerilta ja perhokalastustakin kuitenkin sitten tullut video ja kalastelee siinä fishing centeri siinä joessa, vaan mikä koski se nyt olikaan, niin siinä sitten perustella ja jahattaa niitä kirjolohia ja sun muita. Suonahan tullut sillä haakkeen koetettua ja näin nikkistä. Mutta ei tässä sen kummosen kotiin tästä ajella ja käydä tuossa ruokakaupan kautta ja näin nikkeesti. Pöpörtää hakemassa. Mutta palataan tuossa seuraavassa videossa tuossa asiaa ja kuulostella, että varmaan tuossa tiistaina lähden sitten käymään vapaapäivänä Kuopiossa perheen kanssa, käydä Kuopiossa ja vähän syömässä käydä ja vähän tuolla viettämässä aikoja. Näin, että tässä ei ole pojan kanssa kerennyt viettää aikaa, että se on melkein aina ollut nukkumassa, kun tulee kotiin, niin ja aamulla on lähtenyt, niin ei ole kerennyt poikkoakaan nähdä, niin se on viettää vähän sitten rauhassa aikaa, niin perheen parissa. Mutta ei mulla tämän kummoisempia tässä on tälle kertoja. Sittenhän sitä monikyselystä Monekearin verkkokaupassa, niin siellähän on, elikkä se on koko ajan vielä se tarjous, että tarjous, että silloin jos ensimmäisen kerran tilloo sitä verkkokaupasta, niin kampanjakoodilla Onekear, elikkä silloin kun tilloo, niin sillä löytyy semmonen kenttä, mihinkä sen pystyy sen kampanjakoodin laittamaan, ja se on Onekear. Ihan kun se liikkeen nimi, niin laitetaan se, syötetään siihen koodikenttään ja sillä saa sen 10% pois. -10% siitä tilloksesta pois. Ja sitä ei ole pakko käyttää ensimmäisenä, vaan käyttää mihinkä tilloksen se haluaa. Käytti sen ensimmäisellä kerralla tai pienellä kerralla, mutta isompaa tai pienempää tilloksen. Mutta kun rekisteröi sinne, niin joka tappuisi se edun saa käyttää sitten jossain vaiheessa. Oli se eka kerta tai 10. kerta. Mutta kerran se on käätteen niinku se. Tää nyt ei kaikki oo ymmärtänyt oikein. Mutta ei katsi nää mitään. Pitää tässä nyt lopetella tämä video ja jatkaa matkaa ja minä lähden tässä käymään kaapassa. No, ei siinä muuta
kun mähi omia, mähi tuon